Nyt on uuni lämpenemässä 200 asteessa ja laitetaan uunipellinen nämä tomaatit ja sipulit. Yksi sipuli oli, toinen puoli oli aika huono, niin mä korvasin sitten, otin punasipulin puolikkaan sitten. Eli tässä on tavallaan 2 sipulia nyt. Eiliset tähteet osastolta ostin kilon näitä tomaatteja. Nämä on tosi hyviä vielä. Niin oli 58 senttiä. Se on 60 senttiä se kilo, eli siinä oli vähän alle kilo oli. Niin minä ajattelin, että mä teen tomaattikeito. Eli täällä on puolikas chili tuossa. Ja sitten tässä on 4 oikein isoa valkosipulia. En kuori, vaan laitan ne tänne toiseen nurkkaan. Nämä kuoret lähtee tosi helposti sitten pois, kun ne ei ainakaan sitten kuivu, kun ne paahtuu. Näin. Ja sitten mulla oli vähän kirsikkatomaattia tuolla kaapissa, niin mä laitan ne kokonaisena. Näin. Laitetaan noita sipuleita tonne väliin. Niin nehän voi olla, että sieltä tulee vähän makua sitten noista sipuleista sinne tänne. Mutta valkosipulit ja tuo chili saa olla tuossa toisessa reunassa. En tee nyt kauhean tulista tästä. Sitten laitetaan oliiviöljyä. Noin. Ja sitten mä laitan vähän suolaa. En mitään muuta mausteita. Pikkusen suolaa. Sitten vähän sekoitellaan näitä täällä. Nää saa olla sitten tuolla uunissa. Mä katselen sitten aikaa joku 40 minuuttia, 50 minuuttiakin saattaa mennä. Ja näistä sipuleista niin en kauhean tarkkaan ottanut kuoria pois, koska ne lähtee sitten, se väri säilyy kivasti näissä, kun on nuo kuoret, niin ei tarvi ottaa pois tässä vaiheessa. Eli tästä tulee osasta, teen pastaa 2 henkilölle. Eli paahdettu tomaattipasta ja sitten teen paahdettua tomaattikeittoa. 2 ruokaa tulee tästä. Nyt laitetaan uuniin. Tosiaan, niin sen takia en laita nyt mitään muita mausteita tähän muuta kuin suolan ja ton oliiviöljyn, koska mulla ei ole tuoreita yrttejä. Jos mulla olisi tuoretta rosmariinia, niin mä laittaisin tähän, tai tuoretta timjamia, niin mä laittaisin oksan tänne. Mutta mulla on vaan nyt kuivattuja mausteita, niin mä lisään nämä mausteet sitten myöhemmin. Ja tuoretta basilikaa mulla on, mutta mä laitan senkin vasta sitten, kun mä blendaan nämä soseeksi. Niin sitä tuoretta basilikaa ei kannata laittaa uuniin. Mä laitan sen vasta sitten se tuoreen basilikan myöhemmin. Eli semmonen tarkennus. Mutta jos sulla on tuoreita yrttejä, rosmariinia tai timjamioksia tai oreganoa, niin sittenhän kannattaa laittaa niitä sitten pari oksaa tänne. Mutta nyt tehdään sen mukaan, mitä kaapista löytyy. No niin, nyt nämä on ollut täällä puoli tuntia. Mä nostin tämän uunin tuohon 225. Tuossa 10 minuuttia sitten. Nyt sillä rupeaa olemaan hyvää ruskistusta. Annetaan olla vielä 10 minuuttia ainakin. No niin, nyt nämä on ollut 40 minuuttia täällä. Yes. Otetaan pois. Annetaan jäähtyä vähän aikaa ja sitten soseutetaan.
No niin, nyt on pasta kiehunut täällä. Niin mä otan tätä keitin vettä talteen kastiketta varten. Mä otan sitä vähän reilummin tosta. En mä tätä kaikkea tarvii, mutta noin. Ja nyt loput mä kaadan pois siiville läpi. Tehdään kohta sitten tomaattinen pasta. No niin, näkyykö sinne videolle nyt, että tässä on nämä kynnet. Niin tämähän lähtee näin helposti nämä kuoret täältä nyt sitten näistä kynsistä. Siinä on kuorittu kynsi. Tuo laitetaan tonne biojätteeseen. Lähtee tosi helposti pois. Joskus mä oon laittanut puolikkaan kokonaan semmosen niinku kynnen tai puolikkaan valkosipulin tänne. Joissakin mun ohjeissa onkin, varmaan olette nähnyt. Mutta nyt mä laitoin 4 tämmöistä isoa kynttä. Sitten tästä näin oli tämä punasipuli. Niin tää päällimmäinen kuori lähtee näin helposti pois. Ja tohonkin jäi kuorta vähän, niin mä otan sen pois. Tuo saa olla. Tämäkin saa olla, se ei ole sitä päällimmäistä. Näin hyvin on ihanasti ruskistunut paahtunut nämä tomaatit. Nyt sitten niin mä teen ensin sen pastan. Ei ole mikään kiire näillä. Nämä voi tässä olla, mutta mä laitan tähän blenderiin nyt, niin tästä laitan siihen pastaan niin 2 kynttä. Pistän tuonne pohjalle. Sitten mä laitan tommosen yhden tämän punasipulin kanssa. Tai itse asiassa mä voisin ottaa ton pienemmän. Eli 1 sipuli, eli 2 noita puolikkaita. Noin. Sitten täällä oli tää chili. Niin mä otan tosta chili-puolikkaasta puolikkaan. Se menee hyvin tonne. Ja nuo menee sitten keittoon. Ja sitten tästä laitan tänne blenderiin niin näitä tomaatteja. Sen verran, että saa mukavan pastakastikkeen. Näin. Nämä loput menee sitten keittoon. Näin. Sitten mulla oli tätä pasta vettä, mitä säästin. Niin laitetaan tätä nyt vähän tähän, pikkusen tähän blenderin kostukkeeksi. 2 kauhallista, niin tuommoista pientä kauhallista laitoin. Olisiko desin verran sitten? Tää on puoli desiä tää kauha. Sitten laitetaan blenderiin. Kansi kiinni. Ja pyöräytys. Otan parvekkeelta tuoretta basilikaa. Mulla on täällä basilikaa. Ja sitten tässä samassa on minttua. Täältä minä napsasen basilikaa omaan keittoon. Keittoon ja pastakastikkeeseen. Näin. Laitetaan vielä tätä basilikaa sinne unoihin, niin pistetään muutama lehti sinne basilikaa.
Ne blendautuu hyvin täällä sitten. 5 pientä lehteä. Tuoretta basilikaa. Jep. Sitten tehdään se pasta. No niin. Täällä mulla on tää pasta, minkä mä keitin tuossa sinä aikana, kun noi oli uunissa. Ja haluan aina tehdä kaikki etukäteen valmiiksi, niin kun keitin ne, niin nämä on mukavan al dentejä. Ja sitten kun kaadoin tästä tämän veden pois, niin nopeasti kylmällä vedellä siivilöi vielä, niin ne ei kypsy liikaa, koska ne joutuu odottamaan tietenkin tässä, kun mä teen tätä. Hyviä irtonaisia ja tehdään tästä sitten pasta. Eli tässä on 4,5 desiä raakana tätä fusilipastaa. Siinä oli noin 200 grammaa. Ja nyt tämä on tässä kuumenemassa tämä tämmönen paistin kasari. Ja nyt sitten täältä laitetaan tämä pastakastike tänne. Ai että. Tämä saa jäädä näin, kun mä vielä teen sen keiton. Eli nyt sitten kuumennetaan vaan tämä. Täällä on vaan mausteena nyt sitten se. Tää oli ne 2 valkosipulin kynttä. Nyt tässä satsissa, minkä blendasin. Ja 1 sipuli, puolikas, 1/4 tavallaan chili, eli puolikas siitä, mitä mä tähän laitoin. Näin. Ja sitten laitetaan tänne. Mä en ole muuten maistanut tätä yhtään. Nyt mä voisin vähän maistaa sitä. Ai valtava, miten tää on hyvä. Siis tää on tosi hyvä. Tää mukavasti tässä kuumenee. Ai että miten tää on hyvä. Siellä on se basilika. Nyt mä laitan siihen vähän timjamia. Mä tykkään timjamin mausta. Noin, sitä on varmaan sinne puolteen lusikkaa, ei ehkä sitäkään. Sitten meiramia. Oi että. Sitä se vähän ripotellaan sinne. Noin. Ja pistetään pikkusen mustapippuria. Noin. Suolaa se ei tarvi. Ainakaan tässä vaiheessa vielä. Nuohan on keitetty nuo pastat suolalla maustetussa vedessä. Näin. Ja nyt sitten, kun mulla oli edelleen tätä pastan keitinvettä, niin mä laitan tähän 1 desi lisää. Ja sitten lisätään tämä pasta. Siis aivan täydet. Siis tää tuoksu, kuulkaa miten mahtavaa tää on. Tämä ei tarvii mitään muuta.
Ei tarvii suolaa. Ei mitään muuta kuin juustoraastetta ja tuoretta basilikaa päälle. Näin helppo ruoka. Antaa se vielä kuumentua siinä hetken. Sitten lisätään mozzarella juustoa. Ai että. Nopea ruoka loppujen lopuksi. Edullinen ja hyvä. Paahdettu tomaattipasta. On keiton vuoro. Nämä on hyvin ehtinyt jäähtymään. Niin nyt nämä laitetaan tänne blenderiin. Siis ihana tuoksu. Vettä. Oikein tekisi mieli ottaa vähän kuumaa vettä tähän pannulle. Mulla on tossa kiehumassa vettä, niin otetaan kaikki maut pois täältä. Kaadetaan tästä näin, niin maut tänne blenderiin. Eli siitä tulee vielä hyvä keitto. Siellä nyt on vähän sitä keitettyä vettä ja sitten surautetaan. Ja laitetaan sinne basilikaa. Tuoretta basilikaa. Sinne meni 6 lehteä. Sitten lisätään sinne vielä kiehuvaa vettä. Pari desiä. Joo. Ja uudestaan blendataan. Näin. Sitten kaadetaan kattilaan. Wow. Pikkusen blenderiä huuhellaan tuolla kuumalla vedellä. Näin. Ihana tomaattikeitto. Kuumennetaan ja maustetaan. Tää on aika kuumaahan tää on jo.
No niin, nyt maustetaan, eli yhteensä niin timjamia meni tänne puolteen lusikallista. Sitten laitetaan meiramia puolteen lusikallista. Siellä oli jo se basilikaa, tuore basilikaa, jonka laitoin kun blendasin. Sitten laitetaan sinne mustapippuria. Laitetaan täältä tämmöistä mustapippuria nyt. Noin. Ja sitten laitetaan suolaa tähän. Yksi 1/3 teelusikallista. Sitten maistetaan ja laitetaan vielä tummaa balsamikoa siihen ja vähän sokeria. Ai että on hyvä. Mä pistän siihen pikkusen sokeria. 2 tommoista hyppysellistä. Sitten mulla on tämmönen, mitä salaatin kastikkeenakin käytän, niin mä laitan tätä balsamikoa tänne. Mutta se kiehuu aika kovasti. Eli 1, 2, 3 töräytystä. Ja näin me saatiin pahdettu tomaattikeitto valmiiksi. Aivan ihanaa. Nyt on täydellinen maku. Kyllä se tämä kruunaa kyllä tää balsamiko tän. Tässä on hyvä päivälliskeitto. Lounaaksi pasta ja päivälliseksi keitto. Kevyempi ilta ruoka.